Hei. Tällä videolla Jatketaan tästä työn taloustieteen teemasta ja mä esittelen teille ensinnäkin palkan asetantakäyrän ja kuinka sitä voidaan soveltaa työmarkkinoiden analyysissä. Eli tämä palkan asetantakäyrä näyttää tämän näköiseltä, eli tämä on napattu sieltä Koren oppikirjasta ja se esittää yhteyden työllisyysasteen ja reaalipalkkojen välille. Eli se on tämä tämmöinen violetti, kasvava ja konveksi käyrä tässä kuviossa. Eli tässä pystyakselilla on reaalipalkka, eli tuntipalkka. Ja sitten vaaka-akselilla meillä on työllisyysaste, ja se, kuten edellisessä videossa mä kerroin, niin työllisyysaste mitataan työllisten osuutena työikäisestä väestöstä. Eli täällä vaaka-akselilla suurin arvo on ykkönen. Ja sitten kuvioon on katkoviivalla merkitty työvoima. Eli huomatkaa, että sitten taas puolestaan työttömyysaste ilmaistaan osuutena työvoimasta. Eli sen takia työllisyysaste ja työttömyysaste kuvataan hieman eri tavoin. No, tämä saattaa olla pikkasen ehkä tässä kuviossa ehkä jopa hämmentävä, mutta tosiaankin asteikko tuossa työttömyysasteelle on hieman eri, eli suhteessa työvoimaan, joka oli tämä oikeanpuoleinen katkoviiva, ja sitten osuus työikäisestä väestöstä oli sitten taas suhteessa tänne ykköseen, kun puhutaan työllisyysasteesta nimenomaan. Mutta joka tapauksessa tuossa palkanasetantakäyrällä tämä oli tuon työllisyysasteen ja palkan yhteys, mutta sitten me myöskin tarkastellaan kahta eri työttömyysasteen tasoa, eli tässä on 5% ja 12%. Eli täällä on sitten merkitty myöskin katkoviivalla, vaakasuoralla katkoviivalla noin kaksi eri palkkatasoa alaindeksillä S ja P. Eli tuo alempi palkkataso on yhteydessä tuohon 12% työttömyysasteeseen ja sitten taas 5% työttömyysasteella palkkataso on korkeampi. No, mistä tämä tämmöinen käyrä oikein tulee ja miten se oikein voitaisiin johtaa, niin se perustuu tähän tehokkuuspalkkamalliin, josta me puhuttiin aikaisemmalla videolla. Eli voitte katsoa sen ja kerrata, jos tehokkuuspalkkamalli ei ole vielä ennestään tuttu. Eli meillä tehokkuuspalkkamallissahan lähdettiin liikkeelle yksittäisestä työntekijästä ja kuinka tavallaan korkeampi palkka sitten kannusti tekemään ahkerammin työtä. Eli siellä oli sitten tämmöinen effort kasvoi tuntipalkan kasvaessa. Ja myöskin me havaittiin, että tämä myöskin tämä tämmöinen työntekijä paras vaste sille palkkaan, niin riippuu siitä myöskin, että minkälainen työmarkkinatilanne on ja erityisesti, että kuinka suuri työttömyysaste taloudessa vallitsee. Jos me katsotaan nyt tätä vasemmanpuoleista kuviota hieman tarkemmin, niin ajatellaan vaikka, että lähtötilanteessa meillä on 12% työttömyysaste ja ollaan tuolla vasemmanpuoleisella käppyrällä ja ollaan pisteessä A, mihin sitten työnantaja asettaa tunton hieman alhaisemman tuntipalkan. Mutta sitten talouskehitys onkin hyvin suotuisaa ja talous kasvaa ja työttömyysaste laskee. Ajatellaan, että me sitten siirrytäänkin tuonne 5% työttömyysasteeseen, jolloin sitten tietenkin työntekijä ajattelee, että muitakin työmahdollisuuksia olisi, ja jos tuo palkka pysyy ennallaan, niin silloin kun tuo parhaan vasteen funktio siirtyy oikealle päin, niin silloin tuo työntekijän effort laskisi. Eli hän voi sitten alkaa laiskotella tai sitten hakea muita työpaikkoja, joten jotta työnantaja pystyy kannustamaan edes pitämään sen entisen työsuorituksen, niin työnantaja täytyy sitten suostua palkankorotukseen. Eli me nähdään sitten tuossa vasemmanpuoleisessa kuviossa sitten kun tuo
Työttömyysaste laski 12% 5%, me siirrytään sitten tuota pisteestä A pisteeseen B tässä kuvioesimerkissä, eli tuntipalkka kasvaa ja sitten hieman toi tuota työntekijän effort myöskin siitä sen seurauksena kasvoi. No, jos me ajatellaan tuota vielä työnantajan kannalta, niin tietysti me joudutaan sitten, työnantaja joutuu tuommoisen loivemmalle samapalkkakäyrälle, eli tavallaan työnantajan yrityksen kustannuskilpailukyky heikkenee tuon palkankorotuksen seurauksena. Nähdään, että palkka kasvoi, mutta työpanos ei olennaisesti kuitenkaan, tai kasvoi ainoastaan hieman. Mutta tietenkin pitää muistaa, että sitten myöskin se toisella puolella oletuksenahan oli, että talous on kehittynyt myönteisesti ja ehkä vienti vetää ja niin poispäin. Eli sitten toi kuitenkin, mikä on sitten nettovaikutus yrityksen voittoihin, niin ei tämän kuvan perusteella vielä selviä. Tämä ainoastaan on tämä niin kuin, tavallaan palkkakustannusten kannalta kilpailukyky heikkenee. Mutta sitten jos me nämä samat pisteet siirretään tuohon sitten palkan asiantuntijakäyrälle, joka on tämä oikeanpuoleinen kuvio, niin tässä ajatuksena on, että nämä samat palkat, mitkä oli tuossa vasemmanpuoleisessa kuviossa, ja sitten nämä samat pisteet A ja B vastaa noita eri työttömyyden tasoja. Eli me voidaan ajatella ehkä tuota palkan asiantuntijakäyrää tämmöisenä jonkinlaisena tämmöisenä effortin tarjontakäyränä. Eli mitä korkeampi palkka, sitä isompi osa ihmisistä sitten työllistyy tässä tapauksessa. Tämä on tämmöinen riippuvuus tästä työttömyysasteen ja reaalipalkan välillä. No hyvä. Tosiaan mä ainakin ajattelisin palkanasetantakäyrää ikään kuin tämmöisenä tosiaankin tarjontakäyrä, eräänlaisena tarjontakäyränä. Meillä on toki tämä työn tarjonta, me voidaan ajatella se tarjontakäyräksi myöskin toi työn kokonaistarjonta, mikä on tämä pystysuora katkoviiva tässä kuviossa. Mutta ehkä tämä palkanasetantakäyrä on kuitenkin semmoinen tavallaan efektiivinen työn tarjonta. Eli kuinka monta työntekijää tietyllä palkalla sitten työllistyy. Mutta sitten jos me halutaan saada tämmöinen työmarkkinoiden tasapaino selville, me tarvitaan myöskin, että mikä sitten on se työn kysyntäpuoli. Ja tässä kuviossa sitten on lisätty tuohon tuommoiseen palkanasetantakäyrään tämmöinen punainen katkoviiva, joka kuvaa työn keskituotosta. Ja sitten on musta yhtenäinen viiva, joka kutsutaan hinnan asetantakäyräksi. Eli nämä kuvaa nyt tätä työn kysyntää. Ja tässä ajatuksena on, että tuo työn keskituotos, mitä on merkitty myös lambdalla, että se on vakio riippumatta tuosta työllisyydestä. Eli tavallaan, jos me ajatellaan, että meillä on tämmöinen vakio työsuoritus ja sen keskituotos, eli kuinka paljon saadaan myyntituloa per työntekijä, niin se ei riipu tuosta työllisyydestä. Jos me ajatellaan, että työntekijöissä olisi myöskin esimerkiksi koulutuksesta ja työkokemuksesta riippuvia laatueroja, niin silloin tuo keskituotos saattaisi olla jossakin määrin laskeva käyrä tuo työllisyyden suhteen. Eli totta kai ensin pyrittäisiin palkkaamaan kaikkein tuottavimmat työntekijät, ja mitä suurempi työllisyys, niin sitten joudutaan palkkaamaan myös vähemmän tuottavia työntekijöitä, koska kuitenkin yritykset pyrkii näissä rekrytointipäätöksissä aina valitsemaan tietenkin parhaat työntekijät näistä työmarkkinoilta. Joten ehkä niin kuin todellisella työmarkkinoilla ehkä tuo keskituotos olisi myöskin jossakin määrin laskeva käyrä. Ja sen seurauksena myöskin hinnanasetantakäyrä voisi olla jossakin määrin laskeva. Eli tosiaan niin kuin sanoin, niin tuo hinnanasetantakäyrä olisi sitten tämmöinen kysyntäkäyrä tälle työvoimalle.
Ja nyt sitten, miksi tässä työn keskituotoksen ja hinnan asentajalta käyrän välillä on jonkunlainen tämmöinen käppi, niin se johtuu siitä, että tietenkin tarvitaan myös tietenkin korvausta pääomalle. Yrityksen omistaja haluaa jonkun oman osuutensa. Eli tämä erotus tässä kuvaa nimenomaan nyt sitä yrityksen omistajille maksettavaa marginaalia, mikä tavallaan menee sitten pääoman tuottoon. Ja nyt sitten tämä marginaali, sen erotus riippuu sit siitä, että kun minkälainen kilpailutilanne markkinoilla on. Et jos on hyvin kilpailulliset markkinat, niin tuo gäppi työn keskituotoksen ja hinnan asetantakäyrän välillä on niin pieni kuin mahdollista, mutta tietenkin jos yrityksellä on markkinavoimaa, niin että mitä enemmän yrityksellä on markkinavoimaa, niin sitä suuremmaksi toi gäppi myöskin tulee. Ja nyt puhutaan tietenkin tuolta markkinavoimasta erityisestikin paitsi työmarkkinoilla, niin myöskin tietenkin tuolla hyödykemarkkinoilla, missä lopputuotetta myydään. Et kuinka suuren voittoprosentin yritys pystyy sit ottamaan sen tuotantokustannustensa päälle. Eli nyt sitten tämä hinnan asetantakäyrä, se riippuu tuosta työn tuottavuudesta. Et jos työn tuottavuus kasvaa, niin myöskin hinnan asetantakäyrä kasvaa, mutta sitten myöskin kilpailusta. Et jos kilpailu lisääntyy, niin tuo gäppi sitten työn keskituotoksen ja hinnan asetantakäyrän välillä voi myöskin laskea. Ja nyt sitten tasapainossa tuo hinnan asetantakäyrä ja palkan asetantakäyrä leikkaavat. Eli me päädytään sitten tasapainossa tuohon pisteeseen X, joka me voidaan ajatella tämmöisenä NASH-tasapainona tämmöisissä työmarkkinoilla. Ja siellä sitten on tietty määrä työllisiä ja tietty määrä työttömiä. Eli tuon X:stä vasemmalle päin on nämä työllisten lukumäärä ja sitten kokonaistyövoiman ja X:n välinen erotus on sitten työttömien määrä. Ja tosiaan tässä aina tämmöisessä tasapainotilanteessa meillä jää jonkin verran työttömiä. Niin kuin tässä kuviossa havaitaan, niin toi palkka-asetantakäyrä ei oikeastaan koskaan päädy ihan tuonne työn kokonaistarjontaan. Ja se johtuu siitä, että tämän tehokkuuspalkkamallin takia tavallaan aina täytyy olla tämmöinen jonkinlainen tämmöinen uhka siitä, että työntekijä jää työttömäksi, koska muuten hän tämän tehokkuuspalkkamallin mukaisesti pelkästään vaan laiskottelisi eikä näkisi vaivaa ollenkaan, ellei siellä ole sitten se uhka, että hän joutuu ehkä työttömäksi ja kärsii huomattavasta tulonmenetyksestä. No tuossa edellisessä tai tässä kalvossa tosiaan tuo X kuvaa nyt tämmöistä työmarkkinoiden tasapainoa, ja sitten voidaan tehdä erotus tämmöisen tasapainotyöttömyyden ja sitten suhdannetyöttömyyden välillä. Et tässä kalvolla sitten on myöskin sitten piirretty toinen piste B, eli tuo X on se sama mikä edellisellä kalvolla, mutta nyt sitten ajatellaan, että meillä onkin sitten taloutta kohtaa jonkinlainen shokki, että yritykset joutuvat lomauttamaan tai irtisanomaan tai ehkä yrityksiä voi mennä konkurssiinkin. Meillä on nyt esimerkkejä tässä viime aikoina, oli koronakriisiä ja Venäjän hyökkäyssotaa Ukrainaan ja siitä seurannut energiakriisiä. Eli semmoisessa hyvin heikossa taloustilanteessa voi olla sitten, että päädytään ainakin tilapäisesti tuommoiseen pisteeseen B, jossa tuo hinnan asetantakäyrä on korkeammalla kuin tuo palkan asetantakäyrä. Eli ajatellaan, että tuo piste X kuvaa tuommoista niin pitkän aikavälin tasapainoa, mutta sitten tilapäisesti voidaan olla myöskin sen tasapainon ulkopuolella. Joten tässä sitten tämä pyrkii kuvaamaan tämä kalvo sitä, että tuo ero tuossa B ja X välillä on sitten niin sanottua suhdannetyöttömyyttä, joka sitten ajan myötä luultavasti sitten yritykset pystyy sopeutumaan tai tämmöiset tilapäiset kriisit menee ohi ja palataan takaisin tuonne
tuonne tuota, tasapainotilanteeseen X. No sitten tämmöinen mahdollisesti tämmöisestä suhdannetyöttömyydestä tulee tietenkin yhteiskunnassa moniakin haitallisia vaikutuksia. Niitä pehmentämään sitten esimerkiksi voidaan tarvita sitten jonkinlaista julkisen talouden suhdannepolitiikkaa tasaamaan tämmöisiä hyvin jyrkkiä tuota, suhdannevaihteluita. Esimerkiksi koronakriisin aikaan Suomi ja muutkin valtiot pyrkivät hyvinkin aktiivisesti toimimaan, että tämmöinen koronakriisistä johtuva suhdannetyöttömyys saatiin tuota pidettyä, tai sitä pystyttiin lieventämään erilaisilla toimilla. Mutta tietenkin pitkään jatkuessaan tällaiset tuota, väliaikaiseksikin ajatellut kriisit, niin saattaa tietenkin pitkittyä ja saattaa olla, että sitten joudutaan niin kuin sit myöskin, jos yrityksillä menee pidemmän aikaa huonommin, työn keskituotos laskee ja hinnan asetantakäyräkin sitten laskee uudelle tasolle. No sitten vielä voidaan ajatella, miten tällaista palkan asetantakäyrän avulla voitaisiin tutkia sitten esimerkiksi maahanmuuton vaikutusta. Maahanmuuton vaikutusta työmarkkinoilla. Eli tässä kuviossa on nyt, tämä ehkä pyrkii kuvaamaan aika hyvin tämmöistä Suomen tilannetta, että me ajatellaan, että meillä on työvoimaa, kokonaismäärä olisi noin 5 miljoonaa ihmistä, ja työllisiä kuitenkin olisi vain 4 miljoonaa, eli tässä esimerkissä olisi nyt miljoona työtöntä työnhakijaa. Ja ollaan tuossa alkuperäisessä tasapainopisteessä A. No nyt tässä kirjanlaatijoilla tai suomentajilla jommalla kummalla on käynyt tuossa kuvion kanssa jonkunlainen pieni kömmähdys, koska tuossa tuo teksti palkan asetantakäyrä maahanmuuton jälkeen on ilmiselvästikin väärin. Se pitäisi olla selvästi ennen maahanmuuttoa tässä esimerkissä. Okei, eli toi on ennen maahanmuuttoa. Tämä on tämä lähtötilanne. Ja ollaan tuossa pisteessä A. No mitä sitten tapahtuu, jos meillä tuleekin sitten suuri määrä maahanmuuttajia? Meillä oli tämä tämmöinen pakolaiskriisi Euroopassa muutamia vuosia sitten. Tietenkin nyt vieläkin läheisempi esimerkki oli tämä Venäjän hyökkäyssota, ja sen seurauksena Eurooppaan tuli hyvin paljon ukrainalaisia pakolaisia. No riippumatta siitä, että mistä nämä maahanmuuttajat tulee ja onko nämä yhtenäinen ryhmä, ajatellaan tässä esimerkissä, että meille tulee puoli miljoonaa työikäistä hakemaan työpaikkaa. Eli nyt sitten tuo työvoima ennen maahanmuuttoa oli 5 miljoonaa, työvoima maahanmuuton jälkeen, tämä on ihan oikein, on sitten 5,5 miljoonaa. Mutta sitten tässä kuviossa, mikä mä oon tosiaan ottanut Koren kirjasta, niin tämä palkanasetantakäyrä ennen maahanmuuttoa ja maahanmuuton jälkeen, nämä on mennyt selkeästi väärinpäin. Eli tämä vasemmanpuoleinen käyrä on siis ennen maahanmuuttoa ja maahanmuuton jälkeen tuo palkanasetantakäyrä siirtyy oikealle päin. Eli meillä nyt tuli sitten työmarkkinoille lisää työvoimaa, jotka periaatteessa sitten ajatellaan, että me kilpailee nyt näistä samoista työpaikoista näiden tuota, kotimaisten työnhakijoiden kanssa. No, tämä tilanne tietenkin voi vaikuttaa hyvin huolestuttavalta, koska meillä oli jo tässä esimerkissä miljoona työtöntä lähtötilanteessa. No nyt meille tulee 0,5 miljoonaa työntekijää lisää. Ja välitön vaikutus, aivan välittömästi tietysti, oli se työttömyysaste kasvaa. Eli meillä oli 1 miljoona työntekijää, nyt olisikin 1,5 miljoonaa työtöntä. Ja miten tämä sitten tämmöinen lyhyen aikavälin vaikutus tässä oli, että me sitten siirrytään pisteestä A pisteeseen B. Eli jotta me ollaan tällä palkanasetantakäyrällä, niin 4 miljoonan työllisen tapauksessa reaalipalkka sitten hetkellisesti laskee tässä esimerkissä. Mutta tietenkin, jos nyt käy niin, että yritykset saavat nyt palkattua
halvempaa työvoimaa, palkat laskee, niin sehän tietenkin parantaa näiden yritysten kilpailukykyä. Ja pitää muistaa myös, että tietenkin tämän maahanmuuton seurauksena myöskin erilaisten tuotteiden ja palveluiden kysyntä kasvaa. Eli tietenkään nämä työmarkkinat ei ole irrallaan näistä muista markkinoista. Eli mitä sitten käy yritysten voitoille, jos yritykset saavat aiempaa edullisempaa työvoimaa, kysyntäpuolella taas kysyntä kasvaa, niin tietenkin yritysten kannattavuus paranee, ja sen seurauksena sitten pidemmällä aikavälillä päädytään tähän kuvioon, eli nyt sitten ajan myötä sitten tämä yritykset sopeutuu, mennään tätä uutta palkanasetanta käyrää pitkin pisteestä B pisteeseen C. Eli sitten kun aikaa kuluu riittävästi, yritysten kilpailukyky paranee, palaudutaan itse asiassa tässä esimerkiksi takaisin tänne alkuperäiselle hinnanasetanta käyrälle. Eli tuo palkkataso palautuu tuonne, samoin myöskin työllisyys paranee. Eli nyt sitten maahanmuuton seurauksena tässä esimerkissä sitten pidemmän päälle ollaan palauduttu samalle palkkatasolle, saman verran työttömiä on kuin mitä lähtötilanteessa tässä esimerkissä, mutta tietenkin työllisyysaste on korkeampi, koska nyt meillä olisikin sitten 4,5 miljoonaa jaettua noin 5,5 työvoiman kokonaismäärällä, eli tuo suhdeluku, työllisyysaste olisi kuitenkin korkeampi. Samoin tietenkin työttömyysaste olisi pienempi tässä esimerkissä. Eli miksi sitten tavallaan tästä maahanmuuton vaikutuksesta reaalipalkkoihin tai työllisyyteen ei periaatteessa tämän esimerkin valossa kannata olla kauhean huolissaan? Yksi syy on se, että hinnan asetanta käyrä, tämähän ei, tässä on niin kuin kuitenkin kohtalaisen vakaa, eli sillä maahanmuutolla ei nyt ole sille yritysten tuottavuuden kannalta välttämättä paljon vaikutusta. Eli jos tämä hinnan asetanta käyrä on tämmöinen vaakasuora, kuten tässä esimerkissä, niin silloin pidemmän päälle kuitenkin työmarkkinoiden tasapaino sitten sopeutuu tähän uuteen tilanteeseen ja päädytään tuonne suunnilleen samaan reaalipalkkaan. Mutta totta kai tietysti pitää niin kuin aikaisemmin jo sanoin, niin jos taas tässä työvoimassa on esimerkiksi koulutukseen ja työkokemukseen liittyviä laatueroja, maahanmuuton tapauksessa myöskin tietysti kielitaito voi olla tärkeässä asemassa, niin silloin tietenkään tämän hinnan asetanta käyrän niin ei tarvitse olla tämmöinen vaakasuora, kuten tässä esimerkissä, vaan se voi olla jossakin määrin laskeva myöskin. Eli siitä taas sitten riippuu se, että mihin tämä pidemmällä aikavälillä tämä reaalipalkka asettuisi. Ja jos taas on niin kuin työvoimassa tämmöisiä laatueroja tai tuottavuuseroja työntekijöiden kesken, niin todennäköisesti se tietenkin suosii enemmän näitä kotimaisia työntekijöitä ja työnhakijoita verrattuna näihin maahanmuuttajiin, jotka on kuitenkin työmarkkinoilla yleensä vähän enemmän epäedullisessa asemassa verrattuna kotimaisiin työnhakijoihin. No, mutta tämä oli kuitenkin tämmöinen esimerkki, jolla pyrittiin havainnollistamaan, miten tämä palkanasetanta käyrällä voidaan käyttää arvioimaan erilaisia tämmöisiä työmarkkinoihin vaikuttavia shokkeja ja tilanteita. Ja tosiaan täytyy huomata, että työmarkkinoiden lisäksi myöskin muut markkinat, hyödykemarkkinat ynnä muut sitten vaikuttavat tähän sitten pitkän aikavälin tasapainoon. Seuraavalla luennolla jatketaan sitten edelleen näitä työmarkkinoiden teemasta, mutta puhutaan sitten hieman tarkemmin, mikä sitten on ammattiliittojen rooli ja miten sitä voidaan sitten tämmöisessä kehikossa tarkastella. Jatketaan silloin. Heippa!